Joku, joka tarvii vielä neuvoa. Mä saan tehtyä tämän. No niin, itse. Ihan itse teet. Se on hieno. Hyvä. Kyllä pysyy. Hyvä. Oletko hakea? Hyvin. Onko siellä valmista? No niin, nyt voitais vähän vielä Nyt mulla on avustajia siellä silleen, että avustajat lähtee mukaan taluttaa niille hevosia, joilla on niin tavallaan teillä on nyt parit. Menkääpäs nyt silleen kaikki, että mulla on helpompi hahmottaa, niin menkää tohon pareittaa. Silleen pareittaa seisomaan. Ja katoo sitten täällä, mulla on vähän lista kännykässä, että kella on mikäkin hevonen. Mut silleen pareittaa, että on helppo nähdä, ketkä on niin vierekkäin, että tarviiko joku sitten vielä, teitä on 3, niin mutta laitetaan vielä pareikkaa työotte. Kuka tulee Emman kanssa? Sä menet Emman kanssa. Sitten, sitten otetaan silleen, että kun teitä on nyt 3, niin sit me Milla vaikka tuossa. Milla. Sinne vielä, niin kuka tulee Millan kanssa? Noona vaikka menee sinne Millan kanssa. No niin. Ja sitten, tuotte keskenään. No niin, ja teidän kanssa voi vielä, kun teillä on omat hevoset, eikö niin? No niin, ja sitten teille vielä pari. No niin, siitä vaan työpaikka. Sitten toinen toisen pari. Sitten Johanna oli Emman kanssa. No nyt on kaikilla. Ja sitten meillä on niin paljon avustajia. Niin ne voi kyllä luovuttaa omaa paikkaa. No niin, Irene voi olla oikea avustaja. No niin, sitten yksi vielä. Sinne yksi avustaja. Ja Irene sinne. Sitten sullekin vielä kyllä. Oota, kuka siellä on? Oota Nellin kanssa. Okei, ja sitten tarvitseeko työ vielä jonkun? No niin, no onko Hanna vielä tässä? On täällä piilossa. No niin, jos siellä oot Nellin kanssa. No ootko siellä Nellin kanssa, niin Pauliina sitten voi mennä tonne. Niin nyt on kaikilla. Niin me Pauliinasta ja heidän luokse sinne. Kenen luokse? Sinne. No niin, nyt on kaikilla ihan oma avustaja. Nyt minun pitää luntata täältä, kun minä jaan teille hevoset. Näitä en kyllä muuta ulkoa. Etko pieni. Ja kun lähdetään tästä nyt hakemaan, yhtä aikaa lähdetään. Sitten jos te haluatte lähteä aikaisemmin pois, että kun olette harjannut ja haluatte jo lähteä sitten pois, niin sitten siinä tapauksessa niin sanotte vaan, että me halutaan lähteä pois, että saa lähteä aikaisemmin pois, mutta älkää itse lähtekö viemään sitten sitä hevosta, että se avustajan kanssa voi lähteä. Mutta sekin on vähän sitten, että jos siitä lähtee laumakaveri jostain, joku saattaa käydä hätäilee, niin katsotaan, että lähteekö sitten yksi siitä pois vai miten me tehdään se siinä tilanteessa sitten. Ja me otan tähän nyt vielä yhden demonstraatiohevosen blikin tähän, jonka voisi vaikka joku hakea mulle, eikö voisi? Niin, se on siinä, niin millä näytän sen harjaamisen ennen kuin lähdette hakemaan. Mä kerron teille ne hevoset, millä työ menette. Elikkä Millalle tulee opaali. Siirille tulee missi. Sitten, ja ne tulee nyt nää Setlannin ponit tähän. Kun aurinko paistaa, niin mennään Vernalle, kun Vienalle tulee Skifle. Sitten Liisi on siinä. Sulle tulee semmonen istikka kuin Omar. Ja ne Islannin hevoset tulee tonne puomiin sitten. Ja ne Setlannin ponit tulee tähän puomiin. Te avustajat kyllä sitten tietää, jos te ette tunne. Sitten Emma ja oli nyt ketkä? Siulla oli jo siinä. No niin, elikkä teillä on hevonen Topats. Se on Setlannin poni, se tulee tähän puomiin. Sitten, onpa vaikea kun aurinko paistaa se. Sitten Elja, Kiipa ja Fimur, teillä oli oma, mistä? Teillä on omakko. Te voisitte kyllä ottaa sille, avustaja sitten. Elikkä Fimur ja Kiipa, niin sitten tehdään sillä tavalla, että Siis minä olen niinku hänen kanssaan. No niin, sitten otetaan vaan toinen, eli me otetaan Fimur. Joo. Sitten otetaan vaan Fimur, no niin, kiipetetään pois. Sitten oli Emma ja Johanna. Missä Emma on? Siellä. Mörkö.
sitten Hanna ja Nelli. Nelli on minun selän takana Minella. Ja tosiaan ne Setlanipodit kaikki tähän ja sitten se istikat kaikki tonne. Eli nyt se avustajatkin tietää, mikä hevonen on tulossa. No niin, hyvä. Ja nyt tässä esitän sitten, että miten tämä harjaaminen tapahtuu. Et nythän meillä on tarkoitus ennen kaikkea ottaa karvaa pois, että meidän ei välttämättä tarvii niin kauhean tarkkaan pölyharjalla puistutella, mutta minä näytän, että kaikki niin kuin tavallaan sitten näkee sen, että miten se pitäisi harjata. Käydään vähän näitä harjoja läpi, että mitä harjoja on olemassa ja varmasti näiden lisäksi on olemassa vaikka mitä harjoja. Tuut se Nelli kans tälle puolelle, tuut tonne. Kaikki on tällä puolella, ketkä osallistuu, niin meet sinne silleen, että ja voit mennä tonne Emmankin, me ei vaikka Emman kanssa. Eli nyt kun myö... Joo, on pyöräsukakin, nani. Eli nyt millä me irrotellaan oikein, millä on hyvä saada karvaa irti, niin on tämmönen pyörityssuka. Tällä lähtee tosi hyvin karvaa irti. Ja sitä pyörityssukaa voi käyttää kahdella tavalla, että voi joko ihan tälleen niin kuin näin harjata sitä näin, tai sitten voi pyörittää sitä näin, niin sillä lähtee tosi hyvin karva. Sitten meillä on piikkisuka. Tämä piikkisuka on silleen hyvä, että jos vaikka talvellakin harjaatte ja on oikein pitkäkarvainen hevonen, niin se menee tuosta karvasta niin kuin läpi. Sillä harjaa. Tämä on myös hyvä ihan karvaharjoitus niin kuin irrotukseen kanssa, tämä piikkisuka. Pikiviilaahan me käytetään paljon. Tämäkin on hyvä karvan irrotukseen. Tämähän ei ole varsinaisesti harja, mutta tähän karvan irrotukseen tämä on ihan tosi hyvä. Ja tätä kun käytätte, niin pidätte molemmista kappoista kiinni ja ei saa päätä eikä mitään herkkiä alueita tällä hikiviilalla. Tässä on tämmöiset terät, ihan sitten täältä niin kuin, ja ei kauhean kovasti paineta, mutta tällä lähtee myös tosi hyvin tätä karvaa. Sitten tällä oikeasti kun hevonen pestään, niin tällä kuivataan sitten se hevonen. Ja pistän tuonne. Sitten meillä on semmoinen oikein perusharja. Tämä on vähän niinku kovuusasteeltaan semmoinen vähän juuriharja, dändyharjoista kanssa. Eli tämä on semmoinen perusharja, millä ylipäätänsä kun lähdetään hevosta harjaan, niin tämä on aika hyvä. Varsinkin talvella pitkäkarvasella hevosella. Sitten osa on kesällä niin ohutkarvasia, että mitkä mielestä tämä voi olla ihan liian kovaakin. Mutta semmoiselle pitkäkarvaselle hevoselle oikein hyvä. Ja ei niin kauhean herkälle hevoselle. No sitten on tämmönen ihan tosi pehmeä harja. Sitten kun meillä on kesäkarva ja hankka pois. Tai semmonen herkkä hevonen, niin voi kokeilla jo tälleen kädellä, että tällä voisi omaa poskeekin vähän harjata, niin ei satu, niin sit voi semmoista herkkää hevostakin harjitsi. Sitten meillä on tää joku Mäkitsch nimeltään. Tällä lähtee kans kauhean hyvin semmonen kuraa pois. Jos on oikein niinku semmoista kuraa, niin tällä lähtee tosi hyvin pois tällä harjalla. Sitten semmoset kurat. Sitten meillä on pölyharja. Pölyharja on semmonen viimeistelyharja, että sitten kun ollaan oikein hyvin harjattu, niin sitten ne pölyt saa tällä hyvin otettua pois tällä pölyharjalla. Ja sitten meillä on vielä pääharja. Pääharja on tämmönen pieni ja tosi pehmeä, että omaa poskea voi myös harjata. Ja vähän sillä tavalla aina kun tuo harjaatte sitä hevosta, niin vaikka se olisi tämmönen paksukarvainen hevonen, niin se voi silti olla herkkä eikä tykkää siitä harjaamisesta, että jos kovasti painaa. Ja silloin kannattaa aina ajatella, että jos se hevonen väistää, kun te harjaatte, että se siirtyy vähän niin kuin aina sivuun, niin se on sitten liian kovaa, joko se harja tai se ote sille hevoselle. Muuten aika ronskisti saa, jos se hevonen tykkää, kun siitä niin kuin painaa ja ihan kunnolla harjaa. Mutta sitten jos se väistää, niin se on se merkki, että liian kova. Että on vähän hevoset yksilöitä, että joku tykkää hellemmästä käsittelystä ja joku oikein nauttii siitä, kun vähän ronskemmin harjaa. Mutta semmoinen, että se väistää, niin se on se merkki, että se on liian kova. No nyt käydään kohta se harjaaminen ihan kokonaan läpi, mutta käydään sitä ennen kavion puhistus. Eli kaviokoukkuja on sellaisia, että on ihan pelkkä koukku tai aika monesta on nykyään tuommoinen harja. Tällä harjalla voi sitten vähän putsata, jos on vaikka päällä tuossa jotain kuraa, jos haluaa oikein semmoisen siistin niin kuin sen ulkopinnan sille kaviolle. Ja nyt kun me lähdetään puhistaa sitä kavioa, nyt saisi kaikki tulla tälle puolelle, että te oikeasti näette, miten se kavio nostetaan.
Koska tää on monesti, kun ketkä tulee tunnillekin, niin tää voi olla vähän semmonen haasteellinen, että se hevonen ei nosta sitä kavio. No ihan ensimmäinen, kun te lähdette nostamaan sitä kavio, on se, että katsotaan miten se seisoo. Koska jos hevonen seisoo jotenkin jalat vaikka ihan harallaan, niin se voi olla, että se ei nosta sitä sen takia, että sen on vaikea nostaa sitä kavioa. Eli se, että se seisoo kaikilla 4 jaloilla. No niin, klikit, seisoo. No hyvä. Niin se tekee sen, että se on niinku helpompi nostaa. Sitten mennään ihan tähän lähelle, vähän silitetään ja sanotaan, että nosta. Osa niinku tietää jo siitä sanasta, että sitten nostetaan se kavio, silitetään vähän sitä ja sitten nostetaan. Ja miettikää, että se on vähän kuin sarana se jalka, että mihin suuntaan se pystyy taivuttamaan sitä jalkaa, että miten työ laitatte ne kädet. Eli hevosen puoleinen käsi jää tänne polven yläpuolelle. Ja tää toinen käsi menee tänne alapuolelle, eli tää jää tähän, tämä menee tänne niinku vuohiseen, sitten vähän voi työntää ja sanoa, että nosta. Sitten tämä, mikä oli polven yläpuolella, ottaa täältä kaviosta kiinni. Nyt se pysyy helposti, että jos se lähtisi vaikka heiluttaa sitä jalkaa, niin se ei lähde ihan niin kauhean helposti teidän kädestä irti. Sitten lähdetään puhistamaan. Puistetaan tää pohja täältä sivuista, lähdetään ensin, siinä keskellä on säde, ei kauheasti sitä kuoputeta. Ja otetaan nämä säteen uurteet, mutta nämä pitäisi saada ihan niinku puhtaaksi. Nyt niin tääkin lähti heiluttaa, niin tää kun on silleen kunnolla tuosta kavion päältä, niin se ei kyllä saa sitä hirveän helposti sitä pois kädestä sitä. Mutta jos te pidätte jostain täältä vuohisesta, niin saateenpas. Nämä pitäisi nämä uurteet hyvin kaivella tyhjäksi. Että jos siellä on vaikka kiviä, niin sitten ne ei jää painamaan. Ja sitten jos ette saa sitä uuretta tyhjäksi, niin sit voi sanoa, että hei, minä en saa tätä kunnolla, tää on niin kauhean tiukassa tää kura täällä, niin sit joku tulee alas. Ja sitten kun te laskette tän alas, omat varpaat ensin, joku saattaa niinku ajatella, nyt se loppu se kuoputtaminen ja sitten oikein pamauttaa sen kavio alas. Omat varpaat, sit ei saa pudottaa sitä, vaan se nätisti lasketaan sinne alas. Se voi hevoselle tulee ihan yllätyksenä, jos se vaan lasketaan irti. Nätisti alas. No sitten kun nostetaan takajalka, tää jo valmiiksi on nostamassa sitä jo vähän valmiiksi, auttelee ja leputtelee jalkaa. Nyt taas täältä. Vähän sanotaan, että hei, me on tuossa nostamaan sitä kavioa. Ja tämä jää kintereen, yläkinner on tää iso nivel tästä, tämän kintereen yläpuolelle, olla mahdollisimman lähellä hevosta. Et ei yritetä täältä ottaa, vaan mahdollisimman lähelle. Tämä menee taas tänne vuohiseen, sanotaan nostaa. Sitten saa kavio pitäisi oikeesti nostaa tänne. Mutta pienimmät ette kyllä varmasti saa, mutta tänne omaan reiden päälle. Ja taas pidetään täältä kaviosta tälleenkin. Kun se tämän nivelen vähän voisnivelen taittaa näin, niin taas se ei pysty, jos se lähtee niin tempomaan, niin se ei saa sitä pois. Sitten ihan samalla tavalla ne puhistetaan sitten itse pois alta. Ja sitten, ketkä ei saa sitä tuonne veettyä, isommat vois harjoitella, koska toi on turvallisempi tapa. Pienet ei saa, taas käsi jää tänne. Tää menee tänne vuohiseen. No sitten voi ottaa tähän, mutta se pitää olla tässä kuin silti. Jos on täällä, niin se on tosi helppo lähteä heiluttaa. Tuohon pikkusen jalan päälle. Ja tästä puhistaa. Ja sitten kun me siirrytään toiselle puolelle, harjataan tai puhistetaan kaviota ylipäänsä tästä. Ei saa mennä maalta. Joku saattaisi vaikka mennä, sieltä ei saa kulkea. Eikä mielellään tästä. Jos on joku semmonen tilanne, että vaikka ahas karsina, että sieltä ei uskalla mennä sieltä takaa eikä turvallista mennä. Joku semmonen paikka, että olisi pakko mennä tästä. Niin silloin pitää toisella kädellä väitsistä kiinni koko ajan. Ja sitten mennään täältä alkuun. Väitsistä pitää, koska voi nakata teitä peppasta. Mutta se on vähän semmoinen poikkeus, että joskus joutuu menemään sieltä. Sitten kun mennään takakautta, niin aina varoitetaan, hei, minä on täältä tulossa. Täältä näin, että mennään mahdollisimman läheltä sitä hevosta näin. Tää ihan sen takia, että jos se hevonen potkasis, niin jos me ollaan ihan tässä lähellä, niin se potkaisee täältä reisiosalla se kaviojuttutteen. Mutta jos me mennään niin tästä pohjustaan, niin me ollaan just sen kavion. Sitten seuraava vaihtoehto on siirtää täällä. Näin kautta. Eli joko mennään oikeesti siitä ihan läheltä tai sitten kierretään noin kautta. Mutta aina varoitetaan. Mennään sen hevosen luokse. No niin, sitten käydään ne harjat läpi. Miten me lähdetään harjaamaan sitä hevosta. Minä otan nyt täältä ihan tämmösen perusharjan ja sitten minä otan
sen pyörityssuon. Sitä pyörityssukaa voi käyttää myös harjan puhdistamiseen, vaikka esimerkiksi kesällä. Sillä voi harjata sillä tavalla, että ottaa toiseen käteen pyörityssuon ja sitten toiseen käteen tämän harjan. Ja sitten vetää tasaisesti näin ja puhistaa näin. Tuleeko kaikki pölyt sitten? Eli täältä näin ja näin. Poispäin hevosesta. Tälleen saa se harja pysyy puhtaana. Ja sitten kun on harjannut sen koko hevosen, niin nämä olisi ihan hyvä aina harjata, ettei jää kauhean karvaisia harjoittaa seuraavalle sitten. Ja nyt kun mä lähden harjaamaan tätä hevosta, hirveän usein näkee näin, kun ratsastaja tulee harjaamaan, se tulee tähän ja sitten se aloittaa tästä näin sitä harjaamista. Mutta sitten saattaa joku paikka jäädä vähän harjaamatta, niin aloitetaan silleen ihan järjestyksessä. Eli mennään ihan tähän pään luokse ja aloitetaan täältä. Harjataan kaula. Sitten harjataan tää etujalka tältä puolelta. Näin tänne, ihan tänne. Mä en nyt lähde harjaa tätä tänne vaan näytän. Täältä tänne ihan alas asti. Mulla on tämmönen aika kova harja nyt. Sitten mä harjaan tämän kaulan tästä edestä. Sitten jos joku ei näe, niin tulee tonne päin. Kaulan täältä edestä ja tän ryntään. Ja tän rintakehän. Sitten mä harjaan tän etujalan tältä puolelta. Näin. Ja sitten lähdetään harjataan selkä. Aina karvan myötäisesti selkä. Ja sitten tää kylki. Näin. Ja täältä. Sitten täältä tää selkä. Ja täältä lautanen. Ja sitten tää jalka tänne loppuun. Tonne noin. Sitten maha täältä. Ja täältä lähdetään mahan harjaamaan. Harjaan koko tän mahan. Jotkut hevoset ei tykkää, että tänne taakse menee tänne ihan tosi takajalkeen. Se on tärkeää, että päätä ei työnnä sinne. Esimerkiksi jo tarkistaa, onkohan se niin hyvin harjattu, että minä voin laittaa vaikka siihen satulan. Se on karvoja suuntaan. Niin, täältä voi kädellä vaikka kokeilla, mutta ei työnnetä sitä päätä sinne. Sitten mä oon harjannut tän jalan, sitten mä harjaan tän takajalan täältä puolelta. Ja sitten pitäisi harjata toi pekka. Niin se otetaan se häntä tonne sivuun. Ei mennä itse taakse. Häntä sivuun, sit harjataan täältä tää pekka täältä. Sitten tää on harjattu täältä. Sitten mennään toiselta puolelta ja aloitetaan samassa järjestyksessä. Ja jos siellä olisi harja siellä toisella puolella, niin sitten nostetaan se harja ja ruvetaan harjaamaan sieltä. Ja sitten meillä on harjattu molemmat puolet siitä hevosesta. Ja sisäpuolelta jalat. Sitten me otetaan se pääharja, joka oli se pikkuinen pehmeä. Ja nyt kun sitä päätä harjataan, niin pitää muistaa se, että no niin, kato, minulla on tämmöinen harja. Ja voi näyttää, jos se ihmettelee vähän, että mulla on harja. Kaikkiin näihin välineisiin on hyvä tutustuttaa. Se hevonen ei näe suoraan täältä edestä. Sen takia hevosia ei saisi mennä tuosta turvasta heti taputtaa. Hevonen näkee tosi hyvin ympärilleen, mutta ihan suoraan taakse ja ihan suoraan eteen se ei näe. Eli se olisi hyvä harjata täältä pikkusen sivusta, että se harja ei niin yhtäkkiä tuu siitä, mistä se ei näe niin ollenkaan. Eli nyt kun lähdetään harjaamaan, niin otetaan tukka täältä sivuun, otsaharja ja täältä. Tää otsaharjataan, katsotaan ne pyörteet. Sitten silmän, että ei tökätä silmää, niin vedätte harjan tohon ihan reilusti tänne otsalle. Ja semmonen rauhallinen veto täältä yli, näin. Niin sehän kerkee itse laittaa sen silmän kiinni, että ei tehdä tälleen, että yritetään varovasti ottaa vaan tänne ja selkeä pitkä veto, niin hevonen pistää itse silmän kiinni. Ja kaikki nämä, tästä puomista ei irroteta päitsiä, eikä muuta. Voi vähän siirtää täältä niskasta, mutta ei saa aukoa mitään lukkoja, ettei kukaan karkaa. Sitten jos te tuolla olette tunnille menossa, niin sitten voi ottaa silleen, että ottaa kaulalle ne ja sitten kuitenkin pistää täältä uudestaan kiinni. Mutta ihan ne saa harjattua, kun siirtää vaan vähän näitä päitsiä, vähän nostelee, niin saa hyvin harjattua. Sitten jouhia ei millään niin semmoisella karkealla harjalla harjata, koska niistä lähtee tosi paljon. Jos kaikki tuolla piikkisuolla varsinkin, jos me ruvetaan sillä harjaamaan jouhia, niin hyvin äkkiä meillä on kaikille ihan töpöharjat. Kun menisi vaikka näyttelyyn, niin sitten se on vähän huono, kun sillä tukkaa, että niistä tosi helposti lähtee se harja pois. Ja sormiin selvittelette, että jos siellä on jotain roskia. Se on semmoinen hyvä. Oliko kellään mitään kysyttävää? No sitten me ruvetaan tekemään silleen, että
sitten kun te näitä harjoja käsittelette, niin pistäkää ne aina takaisin tuonne laatikkoon. Ja tuolla on paljon niitä harjoja, niin te voitte ottaa sitten aina siihen silleen, ämpäriä ei kannata, kun tytöt on tuonut ämpäreistä niitä tuohon, niin ämpäriä ei hevosen luokse, koska hevoset voi ajatella, että niissä on ruokaa, mutta te voitte ottaa siihen lähelle silleen, että otatte ne tarvittavat harjat siihen lähelle, kunhan ette kumaru, että ette laita sitä harjaa tuohon hevosen viereen. Mutta voi olla vaikka puomin päässä tai avustaja voi pitää niitä harjoja ja antaa teille ne harjat. Ei silleen maahan, että siitä aina kumarutaan ja otetaan. Mutta se ämpäri on huono siinä, koska hevosta aina katsoo sitä ruokaa siinä ämpäristä ja sitten se menee vähän semmoiseksi pelaamiseksi. Ne ämpärit saa olla tuolla ja sieltä haetaan. Muistetaan, ettei juosta. No niin, eiköhän näillä sitten niin kuin pääperiaatteen myös vähän harjata ne hevoset. Ja sitten nyt tosiaan pölyharja meillä vielä Se unohtuu niin paljon harjoja. Eli jos me tosiaan, me on tavallaan käytetään harjaaminen läpi, mutta sitten kun me ollaan irroteltu sitä karvaa ihan hirveästi niiltä, niin se viimeisen voi tällä pölyharjalla tehdä. Tämähän me tavallaan jo käytiin läpi, miten tällä tehdään, mutta semmoiset ihan viimeiset, niin sitten semmoisella isolla vedolla vaan vedetään, että saadaan ne viimeiset pölyt siitä. Näyttää siistiltä toista kuvan siitä, miten hieno siitä tuli, kun se oli ensin kauhean karvan. No niin, nyt pistetään plikiin tuonne se tarhaan ja sitten lähdetään hakemaan niitä hevosia. Ja kaikki hevoset, onko tossa? On. No niin sinne lähdetään. No niin, oma avustajan kanssa. Kaikille oli avustaja, niin oma avustajan kanssa voitte lähteä.